Mulle tuli lasku synnytyksestä. Vauva tosiaan nukkuu vielä ja mä oon menossa just suihkuun, mutta mä halusin nopeasti käydä tämän läpi, koska tää on mun mielestä tosi mielenkiintoista. Nimittäin mä olin sairaalassa yhden kokonaisen päivän ja 2 yötä hotellissa. Ja potilashotellissa se tarkoitti sitä, että mä olin käytännössä kuin hotellissa, siihen kuului aamupala, lounas päivällinen plus välipaloja ja myöskin kätilön vastaanotto kellon ympäri. Hinta tälle kokonaisuudelle on 200 euroa ja 30 senttiä. Tämä kertyi siitä, että hoito-osastolla maksoi 66 euroa 90 senttiä, eli tämä yksi kokonainen päivä, mitä mä olin osastolla. Sitten nämä 2 hotelliyötä oli molemmat 66 euroa ja 70 senttiä. Itse en ole juuri suorastaan julkista terveydenhuoltoa käyttänyt, mutta näissä tilanteissa tulee aina arvostus tähän meidän Suomen terveydenhuoltojärjestelmään, koska mä kysyin esimerkiksi ChatGPT:ltä, että kuinka paljon maksaa synnytys keskimäärin Jenkeissä. Se oli ihan järkyttävä se luku. Melkein 20 000, jos ei ole mitään komplikaatiota, kun otetaan mukaan raskauden seuranta ja myöskin jälkihoito. Vaikka sulla on hyvä vakuutus, niin siitä huolimatta se maksaa melkein 2000 euroa. Paljon aina parjataan Suomenkin terveydenhuoltojärjestelmää, mutta tässä tapauksessa mä olen erittäin kiitollinen siitä, että mä saan synnyttää Suomessa.